Садись, я снимаю. Что тебе скучно, Ксюша? Сыночка, не ной, пожалуйста, иди сядь. Сядь спокойно. Вон она. 68 сказала. Nopeasti Aina sekaisin mennessä järjestyksessä. Meneekö siis kaikki muut menee silleen ihan junioriksi? Joo, avo, paljon, Samassa järjestyksessä on vaan toi joo, rock juniorin jälkeen. Joo. Muuten ihan sama. Ja meillä on se sertti. Suomessahan on niin, että laitetaan. Joo, siinä jälkeen siellä sertissä kilpailee. Se tulee sitten vasta sen PU:n jälkeen. Se tulee, joo. Okei. Joo. Ja valio voi myös tulla. Valio voisi, joo. Venäjällä sushi. Se ei varmaan ole. Siellä on luettelossa silleen juniorin sekä vuorostetaan. Ja sit olisiko se menee siinä järjestyksessä sitten ne Venäjällä. Mä en tiedä, meneekö se luettelojärjestyksessä vai Sitten kun me oltiin, sinä olit myös seuraava päivänä laittoi arvostella. Siinä oli Mian kanssa, siinä oli jotain koiria välissä. Kirjoitettiin Mian arvosteluun väärän koiran papereilla se. Sitten ongelma oli oikeasti kuntoon. Ne sanoi, että joo, se koira ei ole ollut kehässä, että se koira oli. No miten se saa olla, kun tää koira on tässä? Sen arvostelu on laitettu. Ja sitten piti mennä johonkin sitten. Ja sieltä leima ja leima. Ei voi olla, ne